Mitä? Mä ajattelin ihan humin vuoksi vaan pressata tota ja... Katos vaan. Eikö me pressattu tota jossain kohtaa? Jos me pressattiin, niin mun mielestä mä ihan kaikkia vissiin pressasin. Eikö niin, nyt kun me ollaan selvitetty noi yhteydet, tai silleen mahdollisesti... Tai silleen niinku, että siinä olisi mahdollisuus olla jotain yhteyksiä. Niin sit meidän piti vissiin uudestaan pressata tota. Mä en tarkalleen tiedä, mutta... Me ollaan nyt ainakin oikeilla jäljillä. No, herra Wright, mikä on yhteys näiden kahden keissin välillä? Se on paikka, joka mainittiin lausunnossa äskettäin. Ja tämä veitsi, joka varastettiin parkkipaikalta poliisilaitoksen todistehuoneesta. Kyllä. Ja hänellä oli vielä, siis uhrilla oli vielä nämä numerot kirjoitettuna alas muistilapulle. Ja tiedetään myös, että etsivä murhattiin poliisilaitoksella. Ja hänet tapettiin siinä samassa todistehuoneessa. Niinpä niin. Eli on aika paljon yhtenäisyyksiä. Että se ei voi olla sattumaa. Ei todellakaan. Ja... aiotko sanoa jotain? Ai hitsi. En mä oikeasti pelästynyt, mutta... Tuo on vaan niin randomäin ja... Sanotaan niin. Te teette yhdessä hyvän parin. Kesti minun miehiltäni 2 päivää selvittää, mitä te selvititte juuri tässä. Päällikkö. Pyydän, että julkistaisit sinun tietosi uhrista poliisilaitokselle tai jotain sellaista. Se on se hankala osuus kyllä. Se ei ole julkistettu vielä ja kaikkia. No, voimmeko saada sen tiedon epävirallisesti? En usko oikeastaan. Pitäis nyt meidän huijata to... okei! Okei! Eli me saadaan se tieto... ihan tosta noin. Mutta epävirallisena. Jaa! Tää on kyllä aika monimutkainen mies. Mutta samaan aikaan... todella iloinen. Tulee ihan... professori ja... joulupukki. Yhdistelmänä mieleen tästä äijästä. Joo. Suostun yhteistyöhön, mutta en voi paljastaa nimeä uhrista tälle laitokselle, okei. Paljasta se meille, kuitenkin. Jos kerrot meille vähän, niin miksi et kertoisi kaikkia vain meille? Niin, turha monimutkistaa asioita. No, tämä on kyllä tahmaista. Ja sinun pitää tehdä kaikki oikein jo. Päällä, voitko vaan kertoa meille nyt sen nimen? The victim's division, the victim's ID number, the victim's gender. Mä uskon kyllä, että tää on mies. Mutta... itse asiassa... mennään nyt tällä eka. Eli... no mä kyllä uskon, että se on mies, mutta... the gender that's not a female! Eli se on mies! Ei kun se on peruna! Oh, sinähän olet todella terävä. Lopeta tää pelleily. Siis mehän ei tässä pelleillä, vaan toi vanha mies. Eli Gantti. Ja se on seriously nyt. Nyt meidän pitää... prässätä... jokasta... vitun kohtaa tässä. Eli seuraavaksi mennään se keskimmäiseen vaihtoehtoon. Eli victim's ID number. ID-numero. No, miksi hyvä se ei? It's not like you'll be able to tell... No niinpä niin. Me ei kuitenkaan pystytä tämän avulla kertomaan, että kuka se on. Mutta ihan sama. Kaikki mitä me halutaan. Ja kaikki tieto on tarvittavaa, sanotaan niin. Numero on... dun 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 dun. 5, 8, 4, 2, 1, 8, 9. Oi, olipa tuo... tuo oli niin valaisevaa tietoa. Nyt me tiedetään kyllä, kuka tämä henkilö on. Jaa. Siis voiko tää aja nyt lopettaa? Niin, entä pystyis muistamaan? Ja tuomari sanoi aikaa numeroa. Oikein. Hetkinen.
Hetkinen. Holy shit! Tämä ID-numero on täysin sama kuin... Goodman! What the... Okei, mä rauhoitun. Siis... Goodman tapettiin kahdessa paikassa samaan aikaan. Miten se voi olla mahdollista? Miten... How in the blue hell is this possible? Impossible! Noniin. Okei. Okay. Mä en tajua, että mitä järkeä tässä on. En todellakaan tajua. Mutta... Tuo on täsmälleen sama ID-numero kuin mitä Goodmanilla on. Joka tarkoittaa sitä, että Goodman... Tapettiin kahdessa paikassa samaan aikaan. Mut se ei oo mahdollista. No. Tällä mennään sitten. Mä en tiedä vaan, että minkälainen sirkus tästä oikein tulee. Mutta... ei tälle oikein pysty olemaan hymyilemättä. Että... Häh? Noniin, eikös vaan kerrota sitä omituista totuutta. Kaksi paikkaa, kaksi etsivää. Itse asiassa yksi etsivä. Kaksi paikkaa, yksi etsivä. Murhattu samaan aikaan. The logic. It's so wonderful. Ja on sattu olemaan poliisin ID-numero tässä. Tässä näin. Ja... Totta kai se on meidän, joo ei. Vaan se on. Se on. Se on. Etsivä Goodman. Happy Brighto. Nämä henkilökohtaiset ID:t ovat huippusalaisia, ja sä kuitenkin vaan kerroit sen meille tässä aikaisemmin. Goodmanin ID-numero on täsmälleen sama kuin... ...kuin sen NS-toisen etsivään. Eli... Onko nyt Goodmania kaksi, vaan... Vai tuota... Hei tuomari, tuo ei mennyt oikein. Taisi jopa ensimmäisen numeron väärin. Ja mahdollisesti toisenkin. Kyllä, jopa toisenkin numeron väärin, mutta... Niin. Odota se hetki, Wright. Mitä tämä... Tämä tarkoittaa, että logiikka ei ole yhtään mitään enää. Kaikki on päin helvettiä logiikan suhteen. Nämä ID-numerot ovat identtisiä. Toisin sanoen, etsivä tapettu poliisilaitoksessakin oli Bruce Goodman. Olkoon tässä mitään järkeä tai ei. Ja mitäs todistaja oikein ajattelee tästä? Tähän naurualasta oikeasti. Oho, sinä olet terävä kuin täkki, Wrighto. Terävä kuin täkki. Mutta odota. Etsimä Goodman on meidän uhrimme. Hänet tapettiin vartioli 5. Siis tää on varmaan joku... Niin kun... No mä en tiedä itä asiassa. Joku... Erehdys, joku todella paha erehdys. Tai jotain. Mutta hänet tapettiin kahdessa paikassa. Samaan aikaan. Vastalause. Tuo on mahdotonta. Impossible. Joten, mitä me sanomme on, että sama henkilö tapettiin samaan aikaisesti kahdessa paikassa. Kyllä näin me sanomme. Tämä on satumaailma ja ponit ovat tehtyä suklaasta ja sijoilla on siivet ja kaikkea. Mitä en halua tietää on, että miksen kuullut tästä sinulta? Joo, se on huippusalaista, okei. Mutta minä olen se syyttäjä, joka on vastuussa tästä keisistä. Sitä on niin höpörä vanha äijä tää Gant. No odotas, hetki vain Worthy. Sinun ei tarvitse flusteroitua tuolla tavalla. Teidän armonne, poliisilaitos on tehnyt valtavan erehdyksen tässä keisissä. Odotas hetkinen. Sanoin, odota! Ja mikä ihmeen ilme toi oli? Etkö kuullut minua? Onko tämä suuri erehdys? Hero Edgeworth. Ne ovat sinun
Mitkä ovat sinun? Mitä? Mitä sinä kehtaat? Ilmoitimme sinulle eilen. Uskon, että se oli toimiston Mikin, joka toi nämä uutiset sinulle. Officer Meekins? You're right. Emmekö sä ole kuulleet sitä nimeä aikaisemmin? Kyllä ollaan. Se... juuri tämä äijä. Jonka pikkurilli on... jotenkin... venynyt... varsin kummalliseen asentoon, mutta... niin tän täytyy olla joku... ihan valtava erehdys. Koska et... tää ei ole mahdollista muuta. Niin. Meekinsin mukaan et hyväksynyt sitä raporttia. Vaikea uskoa. Mutta... hän kertoi minulle. Hän sanoi, että tämä ei liity mitenkään Lanaskain tapaturmaan. Etsivä Bruce Goodman murhattiin poliisilaitoksessa. Holy. Joo, okei. Okay. Miksi sinun... konsultaabelisi ei kertonut minulle? Joo, no siis... tää ei muutenkaan ole mikään... terävin kynä penaalissa. Tai no siltä ainakin toi äijän näyttää, mutta... hän näytti vähän haastatulta. No kyllä. Tämä on kyllä valtava erehdys. Vastalause, you don't say! Mutta, sir... miten olet... voinut vain hyväksyä tämän raportin aamulla todisteena? Minä... sinä kuolet, Edgeworth! Ei vaan. Sinä kuolet, Edgeworth! Ei vaan. Ei mitään sellaista onnea tällä kertaa, Wordy. Vai pitääkin sanoa? Pitäisikö sanoa Unworthy? Mitä? No, mikäs olikaan tämän lain toinen sääntö? Siis todistuslain toinen sääntö. Mikäs se olikaan? No, herra Wright, mikäs se oli? Se on... uudet todisteet... hyväksytään vain, jos ne liittyvät oikeudenkäyntiin. Ja miten tämä liittyy tähän? Normaalisti hyväksyt listan todisteita, jotka käytetään oikeudenkäynnissä ennen oikeudenkäyntiä. Okei, oliko tässä mitään järkeä? En tiedä. Tämä raportti ei ollut listassa. Joten mitä tämä oikein tarkoittaa? En voinut hyväksyä tätä todistetta ennen kuin yhteys todistettiin. Niin mehän todistettiin tämän vasta äskettäin, ja sen takia... okei. No, nyt se ainakin virallistettu. Ei! Edgeworth, nyt sinä kyllä munasit pahan kerran. Unworthy? Olemme näköjään tulleet loppuun tästä oikeudenkäynnistä ja... you're becoming a thorn in my side, Worthy. Siellä on ollut huhuja. Ja sinä olet jopa syytetty viime vuonna. Voi Edgeworth Barka. Anteeksi tästä huolimattomuudesta. Herra Edgeworth! Anteeksi. Antakaa minulle yksi päivä. Minä perehdyn pohjaan tästä, mitä tässä tapahtui. Vaikka se on viimeinen tekoni. Yritätkin saada kunnon tuloksia aikaa tällä kerralla. Ja oikeasti. Anteeksi, olen niin pahoillani. Poor Edgeworth. Kuinka usein tuokin on sanottu jonkun suusta. En usko, että on koskaan ollut näin suurta virhettä tämän oikeudenkäynnin historiassa. Mutta pelottava asia on oikeastaan se, että jos tämä ei olekaan virhe. Että Goodmania oikeasti on kaksi, mutta mä en halua edes ajatella sitä. Okei. Mä saan yksi päivä lisää, that's great. Meidän pitää tutkia sitä toistakin murhaa vissiin, että kuka murhattiin siellä todistehuoneessa ja Goodmanhän murhattiin tässä syyttäjäparkkiallissa. Mutta joo. Mä uskon, että tähän on hyvä kohta lopettaa. Tuli just tämä niin kuin to be continuedkin ja näin. Toivottavasti tykkäsitte jaksosta, tai mä luultavasti jaan tämän kahteen osaan, koska tästä tuli yhteensä.
Melkein 40 minuuttia pitkä. Joo, kahtena osana tämä tulee. Mut joo, toivon, että tykkäsit. Tässä olisi morjees.